Moikka kaikki, ja tässä videossa, koska vuosi on kohta lopulla, niin kerron mitä kaikki tänä vuonna on tapahtunut. Eli hyvät eikä huonot. Eli ostin tänä vuonna talon ja mun talossa on tällainen ihana kuvausnurkka. Mun pitää ostaa tänne jotain niinku semmoset valot, että niinku näyttää vielä kivemmalta, mutta ne on sitten ensi vuonna varmaankin, eli vuonna 2024. Ja sitten mä otin tänä vuonna korvaleijat, niin kuin huomattekin. Ja joo. Sitten mitäs muuta mä tein? Mä hankin uuden hamsterin. Sen nimi on Mörkö. Joo. Sitten me käytiin Ruokan kanssa Järvenpäässä toukokuussa. Siellä oli semmoset festarit. Ja sitten me käytiin Mikkelissä Ruokan kanssa. Supen parkissa oli tosi kivaa. Ja joo. Kohma muuta. Ja tietty, tänä vuonna muutettiin tähän taloon, eli omakotitaloon. Eli sen takia mun tausta on mikä on. Mutta mä tykkään tässä kuvata videoita ja tää on mun lempparipaikka tällaiselle videojutulle. Koska entisessä huoneessa ei ollut mitään niinku tämmöstä kuvausnurkkaa, missä pystyisin kuvaamaan videoita, niin se on hyvä kun täällä on, niin joo. Ja sain Instagramissa täyteen seuraajia, eli mä laitan ne tähän. Laitan mun Instagramin ja profiilin, niin voitte käydä sitten seuraamassa mua. Joo. Ja sain muistaakseni uuden kännykän tänä vuonna. Mulla on vaan semmoinen muistikuva, että tämä on tänä vuonna ostettu. Hetki. Eli uusi kännykkä. En ole ihan varma, mutta laitan kuitenkin tähän sen. Ja mitäs muuta? Ei mua muuta taida olla. Nytten ei tuu mieleen. Ja täytin 18. Se on tärkeä. Ja siitäkin on lahjojen esittevideo olemassa, mutta mä julkaisen vasta varmaan sen ensi vuonna. Yritän julkaista, mutta joo. Mennään sitten ensi vuonna. Hyvää uutta vuotta kaikille. Ja pitäkää kiva uusi vuosi. Ja joo. Minäkin täytän ensi viikolla 19. Eli 5. päivä tammikuuta. Mutta pitäkää kiva uusi vuosi ja joo. Koska itsekin aion pitää. Mutta minähän ensi vuonna, joten se olisi siihen saakka. Moi moi!